Ilpas, Mikko Tupamäki, onnittelut voitosta. Koska viimeksi voittanut Karhuvuoressa? No mä kuulin tuossa just, että 13,5 vuotta taitaa olla silloin viimeksi. 13 vuotta, että toki pitkä aika. Mä en varmaan, en muista tosin voittanut, tai mä en voita mitään, mun joukkue voittaa. Joukkue voittanut viimeksi, niin ei varmaan ikinä. Älä yhdytkö takamies kommentteihin siitä, että miten teidän peli tänään sujuu? No joo, ehkä puolustus oli taas verrattaessa edelliseen peliin vähän kehnompaa. Tuli aika paljon semmoisia helppoja nukahduksia, varsinkin ensimmäisen puolen. Oikeastaan se, millä me sitten saatiin käännettyä se, että me pystyttiin suht samaa tahtia skoraan kuin ensimmäisellä puolella, mutta me saatiin stoppeja kolmanteen jaksoon. Et se oli varmaan se iso juttu. Ja sitten mitä Dagi tuossa puhui tuosta spacingista, niin tilankäytöstä tietyissä tilanteissa, niin se oli varmaan sellainen toinen asia sitten, mikä auttoi meitä. Päästiin hyökkään korille. Sitten täytyy olla vielä tyytyväinen nopeisiin hyökkäyksiin. Pystyttiin juokseen kenttää paremmin kuin edes. Tämä oli yksi iso semmoinen, mitä haluttiin tehdä paremmin kuin edes. Hyvä. Mitäs lehdistö Olle? Dagin kanssa katsoitte pitkään tilastoja, niin miten sitä löysit? No ei, siis lähinnä puhuttiin siitä, että se oli paljon sellaisia pelaajia, jotka ei välttämättä näy tilastoissa isoina numeroina, mutta jotka oli meille todella tärkeitä. Eli Pavel Johnson 4 pistettä, 5 levypalloa, mutta 5 torjuntaa ja varmaan toinen mokoma sellaisia tilanteita, että vastustaja joutui nostaa vähän heittoa ja meni ohi. Sen lisäksi niin Hännisen Ville pelasi erittäin hienon pätkän tuossa koko toisen puoliajan minuutit. Oli toiminut puolustukseen lisää aktiivisuutta ja myöskin hyökkäyspäässä klaras pointtia siinä, että me saatiin Wickinsia huilautettua siinä muutama minuutti, niin oli siinä vaiheessa meille elintärkeä pelaaja. Et siinä oli niinku paljon sellaisia positiivisia. Kiitos. No nyt pelataan 4 jenkille. Mä lasken teidän 4 jenkin yhteinen peliaika tänään 121 minuuttia riisat. Sillä tavalla tässäks nyt sitten jatketaan tällä kohdalla. Niin. Vaikea sanoa, millä tavalla jatketaan, että mikä se minuuttimäärä loppujen lopuksi tulee olemaan. Meillä nyt oikeastaan se, mikä muuttui edelliseen kauteen, on se, että meidän backup iso, eli meidän toinen, tänä tavalla kolmas iso pelaaja on ulkomaalainen, ja aikaisin edellisvuonna se oli suomalainen. Siinä tulee oikeastaan se minuuttiero. Ja en voin sanoa mitään minuuteista, että tänään oli tämmöinen peli ja tällaiset minuutit. Jos katsoo edellistä peliä, niin siellä oli sitten vähän erinäköiset minuutit. No sielläkin oli yli 100 minuuttia. Joo, voi olla, mutta mä en nyt ota tähän nyt sillä sen enempää kantaa. Kaikilla tässä sarjassa on ulkomaalaisia ja se on nyt se tilanne ja me mennään niillä, ketä tässä on. Hyvä. Kiitos Mikko. Kotijoukko Anton Mirolyubov, sitä ei jäänyt paljon jälkipolville kerrottavaa. Niin, se riippuu miten katsoo. Onnittelut Mikolle ja Mikon joukkueelle ja Vilppaalle. He teki meidän alosta tänään vaikea, mutta tietysti just niin kuin Hoppa sanoi, että perus lähtökohtaisesti tämä on 1-1 pelaamista molemmissa päässä kenttää. Kaveri vei meitä tänään henkilökohtaisella tasolla joka osa-alueella näissä hommissa. Ja tulos on tossa. Fakta on se, että 85 pisteellä pitää tämmöiset voitot varsinkin kotona pystyy kairamaan, että siinä yhdyn niin kuin siihen Hompan sanomiseen, että meidän hyökkääminen oli ajoittain parempaa kuin sunnuntaina. 97 pinnaa kotoa, niin ei paljon päätä lämmintä. Kaverilla on äärimmäisen hyvät ulkomaalaisvahvistukset. Näkyy tietysti heidän pistesarakkeista. Olen henkilökohtaisesti tyytyväinen meidän kotimaista pelaajien pelaamiseen. Mitä Santorille muuta? No niin, näistä teidän jenkeistä jäi tietysti aika valiokuva. Miten se Olteri 11 minuuttia, miten häntä kommentoi? Jokainen pelaa sen, minkä ansaitsee. Ei muuta hänestä sanottavaa.
ei mulla tässä ole ekstra. Näköjään jokainen voi tehdä ihan oman johtopäätöksen. Pelaskaan hyvin vaan huonosti. Olisiko Attonin vielä muuta? Ei ilmeisesti. Jos ei, kiitos Anton. Kiitos yleisölle. Uusi yritys ensi viikolla.